Morjesta. Mä kysyin joskus, että kiinnostaisiko teitä nähdä tätä mun taloprojektia, tai siis tästä videota, niin no, tässä nyt tulisi, kun tuli kerrankin tämmönen vähän isompi kohe. Eli mä oon tähän nyt vessan tehnyt uusiksi. Tässä on semmonen pieni koppivessa, nyt se on kunnollinen. Ja nyt tuli tämmönen projekti, eli täällä oli viemäri täysin tukossa. Elikkä, no, mennään katsomaan vähän lähempää. Elikkä tässä nyt näkyy uusi, minkä mä tänne askartelin. Elikkä täällä on ihan tämmönen perus rautaputki, metalliputki. Tää on 100 millinen. Onko täällä jossain? Täällä on musta jossain ollut merkintä, mutta en mennyt löyvästä äkkiseltä. Tuo oli kumminkin 100 millistä tuo putki. Ja tosiaan se oli tukos tuonne johonkin tuuhon asti suurin piirtein, koko matkalta viemärille asti. Eli se oli niinku aivan tukossa. No, tämähän olisi ollut muuten kohtuu simppeli, koska mä ajattelin, että joo, siinä on tätä rautaputkea vaan. On tuonne viemärille asti. No, eipä ollut. Siellä oli tosiaan, täällä nyt näkyykin, eli täällä oli betoniputkea. Tuossa näkyykin betoniputkea. Eli se vaihtui betoniputkeen heti tässä kohtaa. No tossa tuo näkyykin. Eikä se oli tästä lähtien betoniputkeen. Ja se betoniputke oli semmoista, että se meni tuolla rautakangella kun hakkasin, niin säpäleiksi saman tien. Tää nyt näkyy osaa siitä. Joo, ja tää näkyy vähän tavaraa, mitä oli siellä putken sisällä, että no, läjää ja tommosta muuta mukavaa. Tossa tuli jokunen sanko tavaraa sitä putken sisältä ja sitten on maata tosta päältä ja tosiaan mä jo voin piikkaa tän tästä auki. Piikkasin tämän ja hyvä kun mä aloitin tän projekti, niin mä ajattelin, että joo, tämä on helppo homma, kun tosta oli vähän lähtenyt betonia tästä päältä pois. Ja tässä on hiekka nyt alla. Mä ajattelin, että joo, tässä on hiekka hyvin tossa vaan. Eikä tässä on semmonen ihan pieni betonikerros päällä ja hiekkaa loput. No, mitä vielä? Täällä nyt nähdään, että täällä oli tätä betonia sitten. Eli täällä oli oikein niinku, voin sanoa, että kunnolla. Ja sitten ihan tuolla pohjalla oli sitten jotain hiekkaa tai no semmoista saventyylistä tavaraa. Eli mä tätä piikkasin ehkä joku 5 tuntia. Mulla oli tommonen pikkunen piikkausvärkki tossa vaan. Niin ei ollut ihan paras värkki tähän touhuun, mutta sai tehtyä. Tosiaan semmoista ja tämä nyt kohta, totta kai me saatiin aukaistua ihan sillä vaan kun mä poistin ton vanhan putken siitä. Mutta tästä eteenpäin oli sitten ongelmaa. Elikkä tästä seinän rajasta, tästä on viemäri joku 2,5 metriä. Mä voin käydä kattoo sitäkin vielä lopuksi, että miltä se näyttää. Ja miten mä ton sain sitten auki ton loppuosa, elikkä se oli niinku tuolta asti sinne viemärille, elikkä se on niinku oli yhtään joku 6 metriä tukossa. Elikkä siitä ei mennyt niinku mitään käytännössä läpi, elikkä mä en tiennyt tätä ongelmaa täällä ollenkaan, kun vasta sitten, kun tänne alkoi nousta vesi, tänne kellariin. Elikkä täällä oli tämmönen joku putki, näkyy tästä tuo, ja se lähti niinku tästä kohtaa, ja se meni tuonne. Että mä en tiedä oikein, että oli tuo joku huohotusputki tai jotakin, että sai se ilman kumminkin kiertää tuolla sitten paremmin, että varmaan se, että viemärit toimi paremmin, niin siellä oli semmonen. Mutta mä ymmärrän, minkä takia se tuonne meni sitten. Ja sitä mä en voinut käsittää. No, se vesi alkoi tulla niinku tuolta jostain reunoilta tänne sisälle. Ja sitten tuolta. Ja kun mä tänne tulin, mä säikäsin kyllä aika pahasti. Täällä näkyykin, mitä kaikkea sitten lenti. Elikkä
Mä tuun käymään täällä kellarissa ihan huvin vuoksi vaan. Tai ei ole tarkoitus tulla tänne asti ylipäätään ollenkaan, vaan käydä tossa ulkopuolella. Mutta mä kuulin lorinaa täältä. No, tuolta tulee niinku vettä oikein niinku kaatamalla oikein kunnolla ja täällä on niinku vettä lattia oikeastaan täynnä ja tää oli niinku tosi järkyttävä tämä tilanne tässä, mikä täällä nyt oli. Elikkä tämä kellari, tää on niinku perunakellari tämä ollut. Elikkä tämä oli niinku aivan niinku, että täällä ei ollut tehty niinku mitään, tää oli aivan järkyttävä ja täällä oli lattialla tiiliä täynnä tää lattia. Täynnä tiiliä. En tiedä minkä takia. Siellä tässä oli semmonen, no perunat oli tämä ollut täynnä silloin joskus. Eikä täällä oli niinku perunaa varastoitu oikein kunnolla, että en tiedä kuka ne sitten söi, mutta ja on täällä nähnytkin, että täällä perunaa on ollut ihan järkyttävästi. Mutta joo, semmoista niin. Mihinkäs mä nyt jäinkään? Niin, elikkä meidän piti saada auki tuolta. No, mä täältä päästä tunkin tommosta joku jatkoputki johonkin värkkiin. Niin mä sain sen eka tungettua joku metrin verran. Ja sitten pikkuhiljaa sitä eteenpäin, että sain sen kokonaan tuonne. Mutta tuolla on sitten mutkasta jossain kohtaa, eli se kääntyy pikkasen tuonne päin. Vasemmalle päin sinne kaivolle, niin tuo nyt ei mennyt ihan sinne pohjaan vasta tuo noin. Ja sitten siinä oli vielä ehkä olisiko ollut parisen metriä ton jälkeen sitten vielä. 1,5 metriä tai 2 metriä on täältä sitten oli vielä sitten tämän kepin jälkeen, että sen piti saada sitten auki. No, mä käytin vaijeria tuossa. Mä voin näyttää pihalla, mulla on tuolla vaijeri. Mä sillä sain vaijerin tosiaan tänne läpi sieltä jossain vaiheessa. Ja sitten mä sillä vemputin ees taas. Niin sitten saatiin vesi kulkemaan täällä. Eli se nyt oli vähän niinku positiivista jo, että saatiin vesi liikkumaan. Kun siellä ei tosiaan mennyt yhtään mitään läpi. Se oli niinku tänne asti täysin tukossa. Suurin piirtein tohon asti. Täysin tukossa. Ja siellä oli niinku tuolla päässä oli jo semmoista maatunutta mustaa tavaraa. Että en tiedä miten kauan se oli tukossa. Mutta jatketaan, niin mä semmoisen systeemin tähän keksi, että mä tukin tuon. Eli mä leikkasin täältä vaan otin palasen tuommoista vaahtomuovia. Ja tein siitä niinku tulpan tuohon tän betoniputken päähän. Sitten mä laitoin vesiletku siitä läpi, tein siihen pienen reijän, mistä vesiletku meni justiin läpi. Ja sitten vaan vettä sinne niin menemään. Ja sitten mä sain sillä lailla tänne paineen tehtyä tähän loppuputkeen. No, ihan aluksi meni semmonen ihan pieni lorina sitä kävi, että siellä niinku ihan pikkusen liikkui vesi. Ja sitten vaan sitä jatkoi tarpeeksi monta kertaa ja tällä aina survo menee tällä mun kepillä ja sun muuta, niin saatiin pikkuhiljaa tuosta auki sitten. Siinä meni varmaan, no ainakin tunti siinä hommassa. Varmaan 2, että saatiin se sieltä pelittämään. Mutta sillä lailla se onnistui sitten. Elikkä veellä vaan paineella, niin sen sai auki. Joku painepesuri tai joku olisi ollut hyvä tohon hommaan. Niin ja tosiaan kun mä sitä painetta tänne laitoin, niin tuolta jostain pulpus vettä läpi silloin aluksi, kun se oli tuo putki niin tukos sieltä niin sinne viemärille. Elikkä mä luulen, että jossain täällä betoniputkessa siinä on liitoskohdassa vuoto, tai sitten se betoniputki on halkivaa jostain tuolta. Et siinä on sellainenkin juttu sitten, mutta mä en tässä vaiheessa siitä tee mitään. Kunhan se tuntuu nyt toimivaa vaan, niin antaa nyt olla näin. Ja se voi joutua sitten se ulkopuolen kaivaa esille joskus ja vaihtaa sinnekin parempaa putkea, mutta antaa nyt vaan näin, kun kerran toimii. Ja nuo putket on tosiaan 110 millistä, nämä uudet. Ja tää betoniputki oli ilmeisesti 140 millistä ulkomitaltaan ja 100 millistä sisämitaltaan. Tai jotain sinne päin. Mutta joo, tämmönen homma tässä oli, että
Oli kyllä melkoinen. Ja nämä oli siis täysin alkuperäiset nuo putket, mitä tuolla meni. Ja tähän pisteeseen, tähän oli tehty muutosta joskus. Eli tämä menee tästä keittiöön. Tuo putki tuolta suoraan keittiöön ja tämä menee vessaan sitten tämä. Eli tämä tästä on tehty joskus uusiksi, mutta mä veikkaan, että nämä kaikki on alkuperäistä niin kuin tästä alaspäin ollut. Varsinkin tähän kohtaan meni ihan hirveästi aikaa, koska ei tuosta niin kuin nähnyt, missä oli niin kuin sen betonivalun ja tämän betoniputken se raja. Sitä ei nähnyt oikeastaan mitenkään. Koska ne oli niin tiukasti, tai ne oli niin hyvin pureutunut yhteen, että tähän hommaan meni hirveän kauan aikaa, että mä sain ton surkea patenttiliitoksen tuohon kiinni, mutta tuntui se ihan toimivan kyllä tuokin noin. Tänne tuli tämmöinen samanlainen. Siis nämähän ei ole mitään hyviä, mutta kai nyt tässä käytössä menee. Mutta joo, käydään siinä pihalla kattoo vielä sitä kaivoa. Joo, tässä on nämä kaivot. Niin tuohon mä ton terassin teen kanssa. Mutta joo, tosiaan se tulee tuolta nyt se putki tänne. Ja näkeeköhän tänne mitään tänne? Näkee näköjään tällä kameralla ainakin, mutta mä itekään näe oikein mitään. Se näkyy niinku tuolla. Miten se tulee taas se putki sieltä. Betoniputki. Se tekee niinku pienen mutkaa. Se tulee tänne niinku, tulisi tänne päin enemmän, mutta se tekee pienen mutkan tänne sitten. Ja täältä tosiaan mä sitä ronkin tällä vaijerilla. Elikkä mä ostin tämmösen vaijerin vaan ja tein tohon tommosen putkesta. Sain irti täältä näin. Tein tommosen tommosen ohjuriputken ja että mä sain täältä yläkautta sen tuonne viemäriin laitettua, tungettua tuonne. Oli vähän hankalasti, mut kumminkin niin sai tehtyä. Niin mä vemputin ees taas vaijeria, että sai sen veestä kulkemaan. Ja pikkuhiljaa sitten sieltä lähti, kun laittoi sitä vettä tulemaan paineella, niin sai sen sitten auki sieltä. Mutta joo, toivotaan, että nyt pysyy auki ainakin jonkun aikaa. Tosiaan tuon ulkopuolelle mä joudun tuosta varmaan tekemään jossain vaiheessa vielä ja avaamaan tonne tekee monttua, koska siellä on se joku vuoto jossain kohtaa, mikä voi olla aika huono homma sitten kumminkin. No sen näkee sitten, jos tuo menee uudestaan tukkoon, niin mä tiedän, että se johtuu siitä varmasti, siitä hommasta sitten. Mutta joo, toivotaan parasta, että se nyt toimii siellä mahdollisimman pitkään. Ei mene heti tukkoon uudestaan. Mutta joo, eipä tällä kertaa tää ihmeempiä. Morjens!